Suomen elokuvasäätiön tehtävä on edistää ja tukea suomalaista elokuva-alaa. Jaamme tukea elokuvien tekemiseen, levittämiseen ja esittämiseen. Elokuvat on tehty katsottavaksi Valkokankaalta. Tuemmekin uusien elokuvateattereiden perustamista ja vanhojen kunnostusta. Tavoitteenamme onkin, että kaikkialla Suomessa pääsisi katsomaan elokuvia oikeassa elokuvateatterissa. Haluamme tukitoimilla edistää sitä, että kaikenlaiset elokuvat pääsisivät esille ja että kaikki pääsisivät elokuviin. Oman elokuvateatterin myötä Karkkilasta on tullut varsinainen elokuvakaupunki. Täällä tehdään elokuvia, täällä asuu useita elokuvaohjaajia ja nyt voisi myös katsoa niitä elokuvia paikkakunnalla. Karkkilalaiset on ottanut kinolaikan omakseen ja ovat ylpeitä siitä. Ja elokuvaystävät tulee tänne kauempaakin. On ihan mahtavaa nähdä, kun pieni lapsi tulee elokuviin ensimmäistä kertaa ja on tälläytynyt tiaraa ja rimpsumekkoon. Ja sama juttu, kun vanhempi pariskunta toteaa, että ei oltu käyty elokuvissa 25 vuoteen. Nyt tultiin.